Start the transmission. Who are you? This is Dorkakästi. Dorkakäst. Ja tervetuloa Dorkakästin pariin. Tässä olemassa keskustellaan nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Ja meillä on täällä tänään erikoislähetys. Meillä on erikoisvieraita täällä tänään paikalla. Minun lisäkseni minä täällä Anton niin kuin aina. Mutta meillä on täällä myös Edwin Pekka Karilaine. Sano hei. Hei. Eikö mä miten se Edwin on? Tälleen se puhuu. Onko tämä Edwin? Joo, sä, tehän olette suuri ohjaaja, te olette suurimpia katsoja ennätyksiä tehnyt Suomen teattereihin, kun elokuvia tehnyt Tuntematon sotilas täällä Pohjan tähden alla. Hmm. Että mahtavaa, kun pääsitte meille tänne tulemaan. Minä. Pekka Kari on Edwin Laine. Videon otsikko saatiin siitä. Kyllä. Ja meillä on täällä ja myös on otsikko. Meillä on täällä myös Jörn Joona Donner. Ilta kaikille. Joo, tehän olet minun saamieni tiedon mukaan kävitte hakemassa parhaan Oscarin vieraskielinen elokuva Oscarin elokuvasta Fanny Alexander leffasta. Yksi matkalaukku riittää. Aha, okay, kiitos Jörkka. Ingmar Bergmanin puolesta kävitte hakemassa Oscarin 83 vuonna. No, saatana, minä kävin hakemaan kaikki palkinnot. En mä ole huono ilmitoimaan nyt Jörkkaa, mutta ei, kun se oli tarpeeksi hyvä. Toi riittää. Se riittää. Yksi matkalauku riittää. Riittää. Se on kohteliaisuus. Joo, kiitoksia. Ja meillä on myös täällä tuommoinen noviisi näyttelijä, tuommoinen joku pelle. Joo. Okei, okay, ei, joo. Noviisi pelle Anton päivää. Joo, siis tosiaan niin, Pekka ja Joona ja Anton täällä taas jälleen kerran. Hei hei vaan kaikille ja tervetuloa. Sitten puhutaan siis. No niin, ei mennyt kuin 8 minuuttia, niin, niin no, sitten asia. Ei mennä asiaan vielä, mennään kuulumiskierros. No, joo, Anton, no mitä sulle kuuluu? Anton, mitä sulle kuuluu? Eikö sinä, mulle kuuluu ihan hyvää. Aloita kerrankin, sä et ole varmaan ikinä aloittanut muuta. Herranen aika. No nyt ei tehdä. Nyt on spesiaalijakso. Nyt on jakso numero 19. Meidän podcasti on tullut jo ainakin niin kuin jaksojen määrissä miehen ikään. 19 nyt alkaa olla ja ensi kerralla meillä on muuten 20 jaksoja. Voi olla muuten pieni semmoinen synttärispesiaali. Meillä tulee yksi vuosi täyteen kohta. Voitteko kuvitella ihmiset? Niin, täällä sitten ollaan vuoden verta höpötetty. Kyllä. Täällä Joona huoneessa. Jep. Mutta joo, mulle kuuluu ihan hyvää. Mä olin tuossa pari viikkoa sitten, sen takia nyt tämä podcastikin tulee tälleen nyt vähän, kun eka oli puhetta, että näitä oikeastaan tekee silleen mahdollisesti parin viikon välein niin vähintään ja näin, mutta mä olin sitten aina on puheita, mutta puheita on paljon, mutta sitten kovia puhumaan, mutta katsoa, miten ne sitten on. Sitten olin kipeänä tuossa kuukauden verran, viikon verran, että jotain jonkunnäköistä, se on sukka, siinä on reikä. Mulla on reikä sukassa, joo, kerro vaan. Kipeänä olin, että Se oli semmoinen kokemus se, että mä en ole pitkään aikaan ollut noin kipeänä niin kuin, ja noin pitkään, että se oli sitten semmoinen jännä juttu. Joo. Että se on kyllä perseestä, mutta teitkö jotain kipeänä? Katsoitko elokuvia? Pelasitko videopelejä? Joo, siis kyllä elokuvia tuli paljon katsottua ja Netflixistä tuli nyt katsottua paljon semmoisia sarjoja, mitä ollut silleen tehnyt mieli, että kokeilisi tuota, katsoisi ekan jakson siitä niin ja näin, että olisiko se jännä sitten, mutta Mindhunter löydettiin Moonan kanssa. Sitä nyt on alettu katselemaan. Onko hyvä? Mm. Siinä seurataan semmoisia, onko olla siinä 70-luvulla, semmoisia poliisitutkijoita, jotka researchaa sitten sitä niin kuin niin kuin rikospsykologiaa tai semmoista, niin kuin noita sarjamurhaajia, niin kuin sitten ne tutkii sitten siellä, niin kuin tosi tapahtumin perustuva johonkin kirjaan. Se oli perustunut sitten tämmöisiin tyyppeihin, jotka kävi haastattelemassa sarjamurhaajia tuolla vankilassa. Niin. Ja hyvältä vaikuttaa nyt ainakin. Joo. Muutaman jakson katsoneena. Joo, oliko nyt neljännessä jaksossa tai jotain. Okei. Okay. Ja onko niitä nyt kymmenen kunta, että mahtavaa. Dorkakäts suosittelee. Kyllä. Mutta mitäs Joonalle? Joo, kiitos. Ihan hyvää kuuluu. Että mä en nyt valmistellut mitään hienoa tarinaa kyllä tähän alkuun, että käytiin teatterissa. Kävitte teatterissa? Lauantaina käytiin teatterissa, joo. No niin, oikein kulttuurelli. Kulttuuria, en muista, koska olisin käynyt Työväen teatterissa Tampereella, siis semmoinen näytelmä kuin Kevytkenkäinen nainen. Siinä oli päällä olissa Sinikka Sokka.
siellä oli myös Esko Roinetta ja Ilmari Saarelaista, ja mulle se suuri juttu oli, että näki nämä herrat samaan aikaan lavalla, koska takki täyteen Reinikainen, huikeita sarjoja, ja niissä ne on näytellyt muun muassa. Ilmari Saarelainen nyt oli samanlainen kuin se on aina. Niin. Juhana Vileen, se oli siellä, että mä tiedän. Ja sillä lailla. Vähän puhurumia siellä sitten vai? Vähän rumia, joo, se oli vähän semmoinen panonäytelmä oikeastaan, että kertoo niin, vähän niin seksistä ja semmoisesta, mutta tuota, älkää käykö katsomassa, koska se ilmeisesti loppui, taisi olla viimeinen näytös, koska siellä jättiin käsiohjelmiakin ilmaiseksi, niin tuota, ette voi käydä katsoa, ellei se joskus lähde uudestaan pyörimään, mutta ei voi mitään. Niin, se oli ihan semmoinen 3/5. Okei. Okay. Ihan kiva oli käydä teatterissa pitkästä aikaa. Että ei kuitenkaan sitten ruvennut harmittaa. Dorkakats, älä revistä. Dorkakat. Dorkakat. Menee repimään näitä meidän akustiikkapaneeleita täällä, mikä on jo nyt aika harvakseltaan. Täällä kyllä ne tippuilee pitkin tätä elämää. Oliko kysymässä jotain? En mä tiedä ei enää. Ei mitään. Nää. Pekka, kerro, mitä sulle kuuluu. No eipä mulle mitään ilmeisesti, että sitä samaa. Että. Mutta sen verran voimme tai tässä vähän paljastaa tai mainostaa, että on jotain. Olemme tehneet. Kerro vaan. Kissa häiritsee. Niin. Olemme tehneet tässä jätkien kanssa uutta semmoista videoa tuonne ihan Dorka Joona kanavalle. Kyllä, pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa, että kuvattiin. On tulossa pian, että pysykää niin kuin valppaina sitten, kun se joskus tulee. Paljastetaanko, mikä video se on? Kyllä me voidaan paljastaa. No, sano sen. Voi vaikka ihmiset arvata jo, koska aina, tämä on kolmas kerta, kun aika lailla tähän samaan aikaan tehdään tämä no, sama ei välttämättä, video. Mutta no, niin. Sanon. Pekan kitarakoulu, part 3. Trilogian päätösosa, kysymysmerkki, ei se mihinkään pääty, me jatketaan sitä toivottavasti vielä jopa 10 vuoden päästä. Oho. Ei, niin kauan kuin vielä virtaa. Kyllä. On. Kyllä. Kiitos Pekka. Kiitos. Pekan kitarakoulu 3 tulossa. Olkaa, pysykää kanavalla. And the news and weather. Niin, nimenomaan. Joo, Joona, oliko sulla kommentteja tullut sinne Facebookiin? Joo, täällä on Dorkakäs tämmöinen ryhmä meillä, käykää muuten liittymässä Facebookissa. Siinä tulee inside-tietoa kaikesta meidän hommasta. Wow. Niin tota, joo, mä siellä vähän kyselin silloin, että ehdotuksia, niin kuin muutenkin aina kysellään, että antakaa ehdotuksia, mistä voitaisiin tehdä Dorkakäs-jakso. Niin tota, Siellä Toni antoi meille ehdotuksen, että Suomi-leffoista, tarvittiin viimeksi tästä puhuakin, että voitaisiin tehdä jakso siitä ja siitä vähän niin kuin ollaan tässä tänään tekemässä. Kyllä vain. Ja tota, Toni ehdotti vähän tämmöisiä omia, tai kertoi omia Suomi-leffojaan, lemppari semmoisia. Anna tulla. Hän sanoi, että Häjyt, Rööperi, 8 surman luontia ja niin edelleen. Sitten Joonas täällä jatkaa, että Tilinteko, Arvottomat, Jäähyväiset presidentille ja Vares-leffat. Kiitos näistä kommenteista. Kiitos. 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 Ja näihin varmaan sitten tullaan menemään sitten. Että noin paljon tämmöisiä elokuvia, mitä nyt tuossa 2000-luvulla tullut, just Varekset ja näin. Ja just se, että Aleksi Mäkelän elokuvia, niin mitä se nyt 90-luvulla aloitteli. Niin. Kyllä. Mutta jos me nyt aloitetaan puhun tosiaan näistä Suomi-elokuvista, niin tämmöinen nyt tämän yleinen kysymys, niin onko teidän tullut katsottua paljon Suomi-elokuvia? Että tuleeko teille mieleen, onko jotain elokuvia, mitkä on teille sitten semmoisia, että hitto, se on hyvä suomalainen elokuva tai näin. Niin että mulla tuli vaan mieleen Tuntematon jotenkin ensimmäisen. Tuntematon sotilas. Tuntematon sotilas. Onko joku tietty versio näistä sitten? Nyt olet nähnyt 3 niistä. Niin, ehkä se uusi nyt jotenkin. Heti kun miettii suomalaista elokuvaa, niin jotenkin sillä on ollut niin iso vaikutus pitkästä aikaa. Silleen, niin se uusi Tuntematon sotilas, niin se oli jotenkin hyvä. Joka nyt tässä, mitä nyt eletään tässä 2018 alkua tässä, onko se nyt maaliskuun, niin sitten se on kohta tuossa ilmestymässä DVD-llekin, että mä oon sen jo varannut. Kyllä. Ai ja sä oot varannut jo. Juu. CD on.comista ja ei tule ikinä. Niin, no, mä en CD-onia enää. Että.
Poikottiin meni. Joo, se meni poikottiin. Diskshoppi on nykyään. Paitsi jos olisi Elisa Vihde, niin sieltä sen näkisi jo. Niinpä. Että sehän mun mielestä aivan loistava keksintö Elisa Viihteeltä. Että mä olin heti, että pitäisikö? Joo, noita nykyään tullut niin noita yksinoikeushommia. Että monet TV-sarjatkin suomalaiset menee, että ne on ensin jossain Elisa Viihteellä. Joo. Sitten ne tulee vasta telkkarista ja silleen pitäisi Pekka. Niin, Suomi-elokuvat. Onko jotain elokuvia, mistä oot tykännyt joskus hirveästi tai jotain, että oot kattonut paljon? Muistaisin. Niin, joo. Niin, nyt kun täytyisi oikeasti muistella jotain, oikeasti mitä muistaa, niin... No, niin, joo. Kyllähän niitä käydään tässä läpi, niin varmasti tulee mieleen sitten näitä, että elokuvia sitten tuolta, kun just, että mitä nyt Suomessa olettu tekemään elokuvia siitä asti varmaan, kun on ylipäätään elokuvia tehty, mutta tuleeko teillä nyt mieleen jotain tämmöisiä näitä ihan ensimmäisiä tai jotain 30-luvulla tehtyjä tämmöisiä? Kyllä niitäkin pyörii välillä tuolla, että yli jostain kakkoselta vai ykköseltä tulee, niin onko teidän tullut katsottua niitä tämmöisiä mustavalkoisia elokuvia? Mulla on silleen aika paljon, kun äiti tykkäsi katsella hirveästi just näitä kotimaisia elokuvia, aina kun se oli se käsite, että kun puhuttiin, että siellä tulee kotimainen elokuva, niin se tarkoitti just näitä vanhoja elokuvia niin kuin 60-lukuja ennen sitä. Tämmöisiä mustavalkoisia elokuvia. Suomi-filmi. Suomi-filmejä. SF. SF, joo. Niin aika paljon silleen, kun äiti niitä katteli kotona, niin tuli sitten katsottua siinä kanssa. Että niitähän on hirveästi kaikenlaisia. Kyllä, kyllä. Pekka ja Pätkä ehkä päällimmäisenä on mielessä. Varmaankin Pekka ja Pätkä, joo. Niitä tehtiin tuolta 50-luvulta. Pekka ja Pätkä. Pekka ja Pätkä. Tehtiin 50-luvulta vuoteen 60, nyt olisiko mä nyt kurkkaan tuolta. Ei puhuta ihan höpöjä. Joo, 5-3 vuodesta vuoteen 60 tehtiin Pekka ja Pätkä -elokuvia. Niin, muistatteko? Kyllä mä nyt ainakin muistan pienenen niitä, että on ainakin tullut telkkarista, niin sitten on nähnyt. En tiedä, niin kuin mikä elokuva olisi ollut niistä tai näin, mutta tosiaan kyllä nyt sieltä sitten Masaniemen ja mikä tämä Pekan näyttelijä oli, Pekka? Esa Pakarinen. Esa Pakarinen, kyllä. Hanuristi. Onko Pekka kattonut Pekka ja Pätkä elokuvia, Pekka? Joo, on mä joitakin aina niin kuin pätkiä. Mutta se on just näissä, nyt esimerkiksi näissä Pekassa ja Pätkässä, se on, ja yleensäkin näissä Suomi-filmeissä, se on jotenkin sillä on vähän kankeita kattoa. Mun mielestä, kun se on semmoista. Varsinkin siis nämä Pekka ja Pätkä, kun sehän on semmoista, tai se on semmoista komediaa, semmoista hassun hauskaa, niin sitä on niin välillä vähän raskasta kattoa, varsinkin kun se on sitä, kun se Pekka on se savolainen, kun se puhuu tällä. Mutta se on vähän semmoista teennäistä sun mielestä. Niin ja niin, vai? Se on just semmoista vähän liian niin teennäistä, vähän liian lapsellista semmoista. No joo, se on. No, kyllä ne ihan hyviä, mutta se on, sitten, jos niitä rupeaa katsoa monta peräkkäin, niin se on niin jotenkin raskasta katsoa. Mutta se on ihan totta, niin. Ne on aika kilttejä elokuvia, ne on niin. ajan myötä, ne on niin kuin vanhentunut tosi huonosti. Silleen, niin kuin, että ne vertaa johonkin huumoriin, mitä Jenkeissä on tehty, niin ne toimii aika hyvin vieläkin mun mielestä tänä päivänä. Niin. Ja aikanaanhan oli jossain niitä tämmöisiä sääntöjä Hollywoodissakin, että jos nainen ei saanut tyyliin istua sängyllä tai jotain, ja mies ja nainen ei saanut esittyä kohtauksessa, missä oli sänkyjä ja tämmöisiä. Joo. Ei mitään niin kuin saa suggestioita niin kuin tehdä, että mitä mahdollisesti tässä, niin jättiin kukaan vaan saa mieleensä mitään. Niin, että, just näin. Niin, että voisiko nää... Mentiin vähänkin intiimiseksi. Oho. Niin se ei vissiin ei oikein... Ei ollut hyvä. Niin, ei ollut hyvä. Että... Ei huva. Mutta justiinsa nyt itsekään, että ei ole katsonut näitä Pekka ja Pätkä -elokuvia sitten sen siitä lapsena ihan pienenä, nuorena pienenä, niin tota... Ei osaa sanoa sitten niistä, että millaisia ne on, mutta... Jotenkin niin aikaansa sidottuja hommia, että nuo elokuvat ja muutkin asiat yleensä elämässä. Mutta paljon tuosta ajastahan pidetään silleen, että silloin oli
no elokuva oli muutenkin ennen telkkarin tuloa, niin se oli aika kova sana. Käytiin elokuvissa ja sitten oli elokuvatähdet meillä, Tauno Palo ja Ansa Ikonen. Nämä oli semmoiset oikein suuret tähdet. Joo, se oli silloin 50-luvulla, varmasti 40-luvullakin, no siinä tuli sota, mutta sitten siinä vaiheessa ei varmasti elokuvia paljon tehty, paitsi jotain uutislähetyksiä sitten, mutta tota, joo, silloin se oli kovimmillaan sitten just Tauno Palo, Ansa Ikoset siellä seikkailija oli paljon, mutta sitten kun tuli toi televisio, niin rupesi sitten laskemaan noi katsojat, katsojat tuolla elokuvissa, että kyllä. Et se oli sitten, sitten tämmöisiä niin kuin esimerkiksi joku Speden leffat, niin tota, niitä sitten ihmiset jakso käydä katsomassa. Että tuleeko teillä nyt, jos ei nyt ihan mennä vielä Uuno-leffoihin, niin sitten tuleeko teillä Pertti Pasasen, Spede Pasasen leffoista muuta mieleen sitten? Että no, no ainakin se, mikä se on se yksi sen tunnetuin, tämä Noin seitsemän veljeksen. Tai Noin seitsemän veljestä ja Noin seitsemän veljeksen poika. Niin, joo. Se, tämä. Joskus nähnyt kyllä mäkin. Ja tupakkalakko ja näitä. Joo, tupakkalakko vai mikä se on, niin. Kyllä vaan, ja sitten tämä Speedy Gonzales ja Noin seitsemän veliksen poika vai mikä tämä oli. Niin, sekö oli se, joo, se joo. Speedy Gonzales. Niin. Ja sitten Pähkähullu Suomi. Joo. Se Pähkähullu Suomea mä muistan katsoneeni pienenä paljon, että se oli, meille nauhoitettiin se videolle. Muistuuko teillä nyt mieleen mitään niin kuin semmoista vanhempaa, jotain vaikka nyt draamaa, jos se nyt otetaan Tuntematonta sotilasta mukaan, niin sitten, että katsotaanko Suomessa mitään muita suomalaisia elokuvia, paittiin vaan tämmöisiä Brillumarei-hassutuksia ja sotaelokuvia. Jaa, en tiedä. Niin. Ei ole kyllä hirveästi tullut katsottua, ei. Vaikka siis, no onhan tullut katsottua just niitä Suomi-filmejä niitä, mutta ei jotenkin muista. Niin, jos Hilja siis ne... Maitotyttö. Niin. Se oli joku. Kulukurin valssi. No, joo. Joskus kerran eläessä, niin ne... No se on kans, joo. Oliko se Tauno Palo? Rosvo Roope. Niin, niin ja Rosvo Roope, sekin on oikein. Kyllähän näitä tulee mitään. Onhan näitä. Ja tosiaan, kun me nyt ollaan tässä niin kuin... siinä 90 siinä vaihteessa synnytty, niin me nyt niin kuin meille on tutumpia sitten justiinsa tuossa 90-luvulla ja 2000-luvun vaihteessa tulevat tulleet elokuvat, niin tota, totta kai sitten ne on justiinsa kaikki Aleksi Mäkelän Pahat pojat ja tämmöiset, niin sitten ollaan nähty. Joo, kyllä. Mutta Uuno-leffat, onko niitä tullut teidän katsottua? Joo, kyllähän niitä on. Isovelikin joskus niitä nauhoitti VHS:lle, niitä just silloin kun niitä tuli telkkarista niin kuin peräjälkeen niitä elokuvia, niin se aina nauhoitti yhden. Mäkin sitten harrastin sitä myös. Kattelin niitä joskus. Mulla oli kanssa joskus, se oli varmaan vasta yläasteella, niin kun rupesin niitä katsoa niin kuin sille oikeasti. Että kattelin varmaan ne kaikki ainakin värilliset elokuvat. Että. Kyllä. Joo. Onko sun sitten tullut katsottua niitä mustavalkoisia elokuvia sitten? Ei kyllä oikeastaan. Joskus ehkä telkkarista mustavalkouunoja vähän, mutta ainakin ne värilliset kaikki on nähnyt. Niin, kun mä en kanssa nyt muista yhtään, että mä olisin nähnyt sitä ensimmäistä Uuno-elokuvaa esimerkiksi. Mä en niin kuin Uuno Turhapuroa, mä en pystyisi yhtään sanoa, miten siinä tapahtuu. Niin. Jos mä nyt sanoisin jotain, niin se sekoitan varmaankin muuhun ja sitten on ehkä nähnyt vaan sitten siinä, kun sinä... Siinä nyt, mikä tuli viimetteenä Uuno-elokuvana This is my life tuossa 2000-luvulla, niin siinähän käydään läpi näitä, siinä pätkiä näistä vanhoista Uuno-leffoista, niin varmaan sieltä sitten ehkä osaisin yhdistää, että ehkä toi oli sitä ekasta leffasta, mutta en ole nähnyt koskaan sitä nyt esimerkiksi. No, mä oon nähnyt sen kerran. Se on vaan sitä, kun se Uuno on siinä kotonansa ja sitä kotiympäristä, siitä vaan se, ei se siinä paljon... Sohvalta jääkaapille ja takaisin. Niin, eikö se vähän ollut jossain telkkariohjelmassa ensin? Juu, eikö olihan se sketsihahmo eka ja sitten niin, taas se kehittyi. Spede Showssa. Kyllä, kyllä. Joo. Spasanen tykkäsi siitä niin paljon, tai sitten se oli niin suosittu hahmo sitten yleisön
puolesta. Mm. Kun mitä mä nyt katsoin, niin se oli tosi katsottu elokuva, se ensimmäinen Uno-elokuva. Joo, ja eikös ne vähän kaikki ollutkin sitten? Kyllä, kyllä. Joo. 20 Uno-elokuvaa on tehty. Huhhuh. Se on aika paljon. Vaikka niitä on tosiaan tehty se 7-3 vuodesta, mutta niin. Niin, vierailu muissakin elokuvissa, just siinä koeputkiaikuinen tupakkalakko, Vääpeli Körmy, siinäkin Uno on kyllä vilahtanut. Ai, se on Vääpeli Körmyssäkin. Ilmeisesti enpä muistanut tuota, mutta Vääpeli Körmy ja vetenalaiset vehkeet. Joo, se on semmoinen kohtaus, se, ne menee tavallaan sekaisin sitten siinä elokuvassa, missä se joku sitä Vääpeli Körmy-leffa ja sitten se yksi Uno-leffa, niin ne tavallaan niin kuin risteytyy. Että sitten taas siinä toisessa, siinä Uno-elokuvassa, niin siinä taas sitten vierailee Vääpeli Körmy tai sillä lailla. Mm. Niin se, mun mielestä se oli sillä lailla. Groundbreaking movie making. Yeah, baby. Että niin kuin, joo. Hienoa. Hienoa. Voi. Muistan tuon Uno Turhapuro TV-sarjan muuten, muistan. 96 vuonna tullut. Ja muistaakseni ne oli Blondi tuli taloon niissä lavasteissa. Niin. Samoissa lavasteissa. Ehkä ne oli vähän koettanut jotenkin vaihtaa sitä, mutta mä jo pieni Joona tajusin yhteyden tässä. Hei, sama paikka. Eli siellä on Spede ollut ilmeisesti vaan, että nyt kuvataan Blondi tuli taloon. Sitten ei muuta kuin uudet tyypit sisään. Ja joo. Sitten, no niin, Uno, vedäppä siitä. Kyllä, kyllä. En mä yritä imitoida Spedeä nyt, mutta. Yritit silti. Mutta voi rähmä. Joo, ja sitten on just noita TV:ssä oli myös noita Armeijan leivissä, on vähän laajennettu TV-sarjaksi. Niin, ja sitä nyt on tullut moneen kertaan telkkarista sitä Uno Armeijassa leffaa. No joo, niin on, sitä on moneen tuhanteen kertaan näytetty. Niin, no se on katsotuin Uno-elokuva ja yksi katsotuimpia suomalaisia elokuvia myös. Joo, siis noi kaikista katsotuimmat elokuvat, niin se on 9. katsotuin elokuva. Onko se niin vähän? Joo. Okei. Okay. Suomalaisissa pelkästään, niin kun mietitään suomalaisia elokuvia, niin, niin okay. Numero 10. Nämä on sitten osa noin arvoja, arvioita, varsinkin vanhemmat elokuvat. Joo. Vuodelta 50. Kaunis Veera, eli Pallaadi Saimaalta. 750,000 katsojaa. Ja taas sitten Turhapuro Armeijan leivissä, Eri Kokkosen elokuva, 84 vuodelta, 750,965. Hmm. Se oli Eri Kokkosen ohjaus se Armeijan leivissä? Joo. Okay. Että en tiedä, oliko olisiko ollut sitten Spede sitä käsikirjoittamassa, mutta niin. Totta kai se tuottamassa nuo ainakin on ollut. Niin. Sitten 8. Toivo Särkän elokuvan vuodelta 1941. Joo. 760 katsoja. Kaivopuiston kaunis Regina. Niin kuin Vaki. Regina. Niin mä en ole kumpaakaan näistä tätä Reginaa enkä Veeran Pallaadiakaan nähnyt, että joo. Että tämähän tässä onkin hassua, kun siinä huomaa sitten paljon, että milloin ne jotain elokuvia on käyty katsomassa. Mm, että silloin ennen vanhaan niin se oli sitten se kova juttu, että mennään elokuviin sitten katsomaan toi. 7. 38 vuodelta Toivo Särkkä ja Yrjö Nortanen elokuvaa. Rykmentin murheen gryyni, 770,000, 14 katsoja. Sotaan liittyvä elokuva, mitä ihmettä. Niin. Armeijaan liittyvä. Mä niin. Vähän luulen, että kun tämä Suomi on niin sotatraumaattinen maa, että kun täällä toi sota-aiheet, ne myy. Mm. Ne niin, myy. Voidaan tostakin niin. Vaikka puhua. Mä oon käynyt. Mä sanon tuosta nopeasti, niin. Kun tuli mieleen tuosta, että katsottiin elokuvia, niin just toikin, että joskus puhuttiin just porukoiden kanssa sitäkin, että kuinka paljon niin kuin Tampereellakin on ollut elokuvateattereita. Mm. Mäkin muistan, kun mä oon ollut Hällässä katsomassa Poika ja Ilves-elokuvaa. Sairasta. Jaa. Hällässä oli elokuvateatteri. No siinä se baari niin. Oli varmaan silloinkin kai, en muista, mutta se, kun se baari menee silleen, että mennään sinne porttikonkiin ja käännetään vasemmalle, niin siitä mennäänkin oikealle. Aa. Ja siitä portaat ylös. Ja se on ilmeisesti joku tanssisydeemi nytten, joku tanssiopisto tai jotakin okay. Olemassa. Ja siellä on jonkinlainen auditoriosysteemi ja lava tehty siihen, missä se oli ennen se elokuva katsomo ja Valkokangas. Mutta muistan, että oli siellä, se oli helvetin kylmä, takki päällä piti olla. No niin. Mutta Poika Ilves. Poika Ilves. Hyvä elokuva. Niin. Se on, toi on jännä. Eihän, siis mä en tiedä, kun ton Plevnan ja sitten, mikä tuolla Koskikeskuksessa on. Ja juu, mä oon ton Hällän
elokuvateatterin kuuluu, että se on. Joo, se oli varmaan niin kuin viimeinen sitten, mikä lähti sitten pois ennen kuin vain Finkino kaikki sitten. Paitsi johon nyt Niagara on vieläkin. Niagara on edelleen. Niin, ja Hervannassakin taitaa nyt olla, siinä oli vähän tuossa, että se lähti pois tuosta tai lopetti toiminnan, mutta ilmeisesti nyt siellä on taas toimintaa Hervannan elokuvateatteri, että on näitä vähän tuommoisia, mutta niin kuin tosiaan just siitä puhuttiin joskus, että niin kuin 60, 70, 80-luvulla Tampereellakin ihan hirveästi ollut elokuvateattereita. Mm. Tänään on sellaisia pienempiä ollut ja niissä on sitten käyty tosi paljon. Niinpä. Listaa ollut eteenpäin. Ollut enemmän tosiaan katsojakin, niin sitten se on saatu ja no en tiedä, onko Finkin on sitten tehnyt myös vähän jotain semmoista, että ne on saanut sitten nämä lopettaa hommansa, mutta en on tiedä. Varmasti joo. Kakko eteenpäin. Jaa, kakko eteenpäin. Kuudentena Siltalan Pehtoori. Mikä vittu on Pehtoori? En mä tiedä. Mä tiedän, tuttu mutta nimi, se, joskus nähnyt. Kyllä. Se on, se pyörii aina siis tuo melkein Ylellä. Ylellä. Parhaaseen katseluaikaan just silloin päivällä. Päivällä, niin. Päivällä, kun kaikki on töissä. Niin kaikki on töissä tai nukkuu. Katsotaan kaikki nyt Wikipedia nopeasti, meidän Wikicasti. Aina katsotaan Wikipediasta. Kyllä. Pehtoori eli Pehtoori, myös Valtteri, oli entisajan Suomessa suurella maatilalla tilanhoitaja tai maataloustyön johtaja. Siis joo, kuulitte. Okei. Maatalon iso pamppu. Pamppu, niin. Joo. Ja sillä oli kova luu. Se oli sen ajan maatalouden kova luu. No niin, ja kakku eti. Joo. Tämä mies, 950 000 katsoja, että melkein miljoona tälläkin, 3-4 vuonna. Risto Orko. Viidentenä. Hyvä Risto. On, ei varmaan ole elossa enää, mutta hyvä Risto. Hyvä Risto. Juurekon Hulda, ei Silta vaan Hulda, Hulda. 990 000, 37 vuodelta, Valentin Vaala. Ja sitten tuleekin tämmöinen elokuva, mikä me ollaan käyty kolmistaan katsomassa. Tuntematon sotilas, Aku Louhimies. Täällä on lukema. Oho, neljäntenä siinä. Neljäntenä, joo. Ei, miljoona. Päästään top 5 kärkeen jo. Kyllä. Miljoona 2460 1, 2, 3. Yes! Me tuotiin se. Hei, ollaanko me, onko toi nyt ihan uusi tieto? Tota on Wikipedia, että okay. Se on niin, noin. Niin, ja nämä on, no siis, niin. Wikipediassa on vaan puolet totta ja puolet on pelkästään shit. Niin, no joo, mutta tämmöistä, no. Meillä ei ole muuta. Niin, niin, me luotamme Wikipediaan. Me luotaan Wikipediaan, jotta sinun ei tarvitse. Se oli erittäin hyvin sanottu. Joo, juuri näin. Kolmantena täällä. We remember it, so you don't have to. Hetkinen, toi taas olla jostain, mutta jatkava. Kakko eteenpäin. Kakko. Äkkiä ennen kuin tulee. Teikin oikein syyt. Doug Walker tulee tuolta. Kolmantena. Täällä Pohjan tähden alla. Edvin Laine. Miljoona 20 000. 68 vuodelta. Huhhuh. Mikä vuosi? 68. Se oli melkoinen niin. Mä oon vissiin just sen vanhan, just sen version joskus telkkarista nähnyt. Varmasti. Ja se on ainakin oli katsottavissa tuolta Areenasta, että joo. Semmosta paatosta. Se on melkoinen paatosta ja pitkä ja sillä lailla. Muistan sen kohtauksen, kun se kaadaan toki perkeleen päähän ja sitten kaataa maidon tälleen. Se on ihan hauska kohtaus. Ah, niin joo. Kyllä. Mä taas ikuisesti muistan sitten järkytyin, kun sitten näitä punavankeja tuodaan sitten siihen montun reunalle ja sitten konekivärillä päästetään ne siitä sitten hengiltä. Niin aika hurjaa juttua 6-8 vuonna. Kyllä, ja Koivusalo teki siitäkin paskan version. Ei ole katsotaan sitä. Se, mikä, oliko just te Koivu, mitä sä sanoit? Koivusalo. Koivusalo menee nimet sekaisin. Niin, tämä telkkarisarja, tämä Pohjan tähden alla. Joo. Juu, siis se niin on se. Niin oliko se telkkarisarja vai elokuva? Kumpi? Tämä Koivusalo. Just, molempia. Okay. Ylellä pyöri tässä vähän aikaa sitten Ylellä kanssa. Just tästä. Nyt se Sibelius-leffakin pakotettiin koulussa kattoon. Yksi tylsimpiä leffoja, mitä nähnyt. Ja taas siinä oli Suosalo vissiin. Oli, se esitti sitä Sibeliusta. Yes, ja no oli siinä jotakin ihan semmoisia, että oppi vähän siitä Sibeliuksen, mutta mutta Wikipedia-sivukin niin, olisi ollut ja näin. Niin, niin ihan vitu. Se on totta, joo. Ei siitä sen enempää. Kakko eteenpäin. Toisena. Voisin heittää teille, että yrittäkää arvata, mutta ei arvata. Niin kuin toisena. 4-1 vuodelta.
No ei pysty. Ei pysty. Toivo Särkän. Miljoona, vittu. Miljoona ja puoli katsojaa. 1 500 000 katsojaa. Kulkurin valssi. Ja Särkällä, mutta eniten varmaan elokuvia tuossa. Just pistin pois. No niin, mennään kurkkaan vielä Särkään. Tuottelijain ohjaaja siihen. Niin, tämä oli ainakin toinen jo Särkän tässä joo, listassa. Joo, top 10 oli joo. Tämä oli tosiaan aivan totta. Toinen Särkän. Se oli tosin toinen. Se oli co-production Yrjö Nortan kanssa. Hei, kun Kaivopuiston Rekinakin oli jo 8. niin sekin oli Toivo Särkkä. 3, kun Toivo Särkkä oli. Ja 1. tosiaan Tuntematon sotilas, hyvä Edwin Laine, 5-5. 2 800 000. Vähän ehkä pyöristelty jotain tuossa aika paljonkin, mä veikkaan, että niinku, ihan hullu. No toisaalta niin, se on niin suosittu, että... Niin, se on ihan totta, ja tuosta mä niinku toisaalta luinkin, että et tota on ollut vähän vaikea laskea tuota Tuntematonta, että... että se voi olla vaikka enemmänkin se mahdollisesti. Se voi olla. Kyllä se on. Kyllä se on 4 miljoonaa. 4 miljoonaa, aha. Kaikki suomalaiset käy katsomassa sen. Joo, no niin. Paitsi 1 000 000. Ja puoli. Niin, no 5-5 vuonna ei ollut, oliko 5 miljoonaa meitä ja niin. Näin, että. Niin. Niin, no niin. Mutta hieno lista. Joo, ei mitään. Joo, tää oli. Kiitos Wikipedia. Kiitos Wikipedia. Televisio ensiltä Tuntemattomalla oli 6-7. Keräsi ruutujen ääreen lähes 2,3 miljoonaa katsojaa. No niin. Eli kaikki, kellä oli TV silloin. Mennään katsoa sitä aika monella, kanavaa, mikä silloin näkyi. Niin, aika monella sitten, jos se 2,5 miljoonaa, niin aika monella oli televisio jo siihen aikaan. Niinpä. Jumaleiste. Niin. Mahdollisesti kaikki, joilla on ollut televisio, no, se on vaan pystynyt niin kuin katsomaan, niin sitä on kattonut kyllä, myös. Kyllä, no oikeasti joo. Aikamoista. Kyllä. Aikamoista. No, ei silloin ollut vielä, no, muistaakseni, kakkoskanavaa. Että... Ei, vissi oli vain 1. Niin. En nyt ihan normaaliksi. Muistatteko te muuten, että MTVkin oli aikanaan silleen, että se tuli kakkosella, kakkosverkossa. Että se niinku iltapäivänä tai illalla vasta niinku, se niinku muuttui sitten MTVksi. Että joku pultti poiskin, niin se tuli niinku tavallaan kakkoselta, mutta se oli MTV. Juu. Sillä lailla. Eikö toi MTV Pasasen juttu? Ei. Kai se siinä, en mä tiedä ihan varmaan. Voi olla, että se on siinä jotenkin ollut mukana. Sekin on kyllä mieletön tyyppi, no siis ihan vitumoinen moguli, siis semmoinen niin, niin kuin, wow. Ainakin siis tuossa jotenkin niin kuin pulttipoississa ja just jotenkin mä yhdistän sen niin paljon jotenkin maikkariin ja silleen, kyllä mä uskon, että se jotenkin on ollut siinä varmaan mukana. Ja just kun se pulttipoissikin tuli ihan siitä, kun Spedehän tilasi pulttipoissin. Juu. Se oli siinä jossain dokumentissa, Petelius sanoi, että tehkää... Huumorihama. Niin, ton tyyppi, ton kanssa. Niin, että varmaan siitä, kun oli siinä hymyhuulissa ollut niin just keskenään Aake Kallia ja Pirkka-Pekka Petelius, niin Spede tietysti siinä katsoi, että no niin, otetaan nuo pojat nyt sitten maikkarille tekemään ohjelmaa. Ja oli ollut tosi vähän aikaa siinä niin kuin valmistelussa, että oli ruvettu kuvaamaan aika nopeasti, kun Spede oli sanonut vaan, että hahmoja vain. Sitten oli, okei, no keksitään vaan hahmoja vain. Että ei paljon käsikirjoitusta hirveästi, mutta ei. Mut sen näkee, kun Pulttipois on ensimmäiset jaksot aika hyvin silleen, niin kuin aika pitkälle niin kuin huomaat, että on käsikirjoitusta. Niin, niin. Sittenhän niissä ihan viimeisissä jaksoissa niin se menee aika hyvin laukalle. Et siinä on oikeasti vaan laitettu tyyliin kamera päälle ja on niin sitten, Manit pois. Mikrofoni, fokromiidi. Se on ihan vaan sitä. Ja that's it. Niin. No, naamari päälle vaan ja se on siinä. Niin. Peruunit ja parret. Ja Pertille rahat, joo. Niissä just jossain Manit poississa on kyllä niin Manit pois läppää välillä just se viimeisessä jaksossakin on, niin siinä on jotenkin, esimerkiksi yksi apuvasketsi, niin se on vaan kokonaisuutena, se on koko apuvasketsi, mikä on nähty jo aikaisemmassa jaksossa, mutta nurin perin, eli taaksepäin. Mä oon nähnyt sen jo, ei jumala. Joo, se pesee niitä hampaita. Joo. Se on Manit pois. Kyllä. Ja ihan hyvä tuommoista, niin kuin, fuck you, Manit pois. Manit tätä pois. Te katsotte. Niin, ja niin. Jaksatte katsoa jo aina vaan, vaikka ohjelma just muuttuu. Niin. Voi. Mutta siirrytään näistä hassuttelijoista tämmöiseen herraan kuin Aki Kaurismaki. No niin.
Onko teillä, oletteko nähneet hänen elokuvia? Hän on aika niin kuin vissiin menestynein tämmöinen. Se on paljon niin kuin palkittu ainakin ja just niin kuin tämmöisestä elokuvakriitikkopiireissä ainakin pidetty tyyppi. Ja mikä jotenkin on nyt varmaan menestyneitä nuoriakin tyyppejä ja uusia jotakin tullut, mutta jotenkin silti vieläkin kummallista, että siitä puhutaan, että se on menestynein ja näin, koska tuolla YouTubessa on semmoinen, mä oon joskus puhunut teillekin siitä, just missä on Jörkka ja Spede ja Leni Tairisto. Huikeet kolme hahmoa keskustelee keskenään. Hahmoja todellakin. Niin, keskustelee, se on joku keskusteluohjelma, olisiko, en muista nyt se ohjelman nimeä, mutta YouTubesta löytyy, kun etsii, niin se on yksi jakso siis siitä, niin ne puhuu just suomalaisesta elokuvasta. Joo. Se sopii hyvin tähän meidän aiheeseen. Niin just siitäkin puhuu, että kuinka Kaurismäki on niin kuin ainut, kuka on vähän niittänyt tuolla mainetta ja voittanut kaikkea. Se on, niin kuin, se on joku 90-luvun alusta. Nyt ollaan 2018 ja se on vieläkin se tilanne melkein sama, mikä on ihan käsittämätöntä mun mielestä. Toikin on jännä, koska siinähän vaiheessa vielä, tai no kyllä Reni Harlinhan nyt oli tehnyt myös niitä sen elokuvia, joista nyt kukaan ei ole tykännyt, mutta Joo, ja siinäkin Jörkka oli, siitä puhutaan tyyliin. Muistaakseni jotenkin ne sivuutti sen siinäkin, että, että Reni Harlinhan on, niin mun mielestä Linda Eristo taisi sanoa jotain, että no hän on kuitenkin Hollywoodissa ja ei sinne niin vaan mennä, mikä on ihan totta, ei sinne niin vaan mennä ja tehdä Die Hard 2 ja paskaa huvia. No vittu. Jörkka, se on ihan hauska Jörkka. Joo. Te ei itse saatana sitten näitä. Se on oikeasti ihan, just kun suomalaiset on niistä parjanoina, että on se tehnyt huonoja elokuvia, Reni Harli, joo. Ja kaikki on tehnyt huonoja elokuvia. Kaikki on tehnyt huonoja, joo, mutta että menkää itse perässä Hollywoodiin tekemään. Mm-hmm. Just joku Die Hard 2 tai Cliffhanger-tyyppisiä, että Stallone ja Bruce Willisiä nää, että joo, joo. Nee, mutta se on toisaalta se genre, semmoisia popcorn-elokuvia, niin ei niitä arvosteta. Siis mitä mä nyt podcasteja on kuunnellut tässä, ja ne on aina yleensä tämmöisiä lähellä 30 olevia tyyppejä, just niin kuin tämmöisiä aika lailla meidän ikäisiä. Niin tota, silloin kun elämässä ne, ei ole muuta sisältöä, niin ruvetaan tekemään podcastia. Ne aika lailla. Niin tota, ne kaikki, jotka jos puhuu vähänkään elokuvista, niin ne mainitsee Cliffhangerin. Oikeasti? Että, joo, joo. Aja. Että se on tosi jännä sillain, että siis se on oikeasti semmoinen sama, ne, siis siitä puhutaan aika lailla samaa hengenvetoon kuin jostain muistakin Stallosen leffoista, missä on ollut. Niin. Näitä tämmöisiä Rambot ja sun muut. Että niin, se on semmoinen hyvä toiminta-elokuva. Kyllä. Ei se yritä olla mitään muuta kuin se on. Mä en ole nähnyt sitä pitkään aikaa, mutta siis kuitenkin mitä muistan sitten, niin se oli tosi todella hyvä toiminta-elokuva. Kyllä. Ja just tämä Hard 2, mutta tuli telkkarista joko eilen. Ihan pätkän katsomista. Okei. Okay. Nähnyt monta kertaa. Hyvä. Se on hyvä. Finlandia soi. Niin kuin niin soikin joo. Joo. Ja just jossain joku uudempikin leffa. Mikäs tää oli tää, missä oli John Cena? Reni Harlinin elokuva. Nyt pitäisi tietää varmaan, mutta enpäs nyt osaa sanoa. Olisiko se ollut 12 Rounds nimellä? Joo, sen niminen leffa ainakin on Reni Harlinilla. Olin katsomassa sen leffassa oikein. Ai. Ihan siis just semmonen niin kuin action, oikein hyvä action pläjäys, niin kuin Pekka Kari sanoisi. Siis oikeasti just semmonen niin kuin action elokuva, ja se ei niin kuin yritäkään se elokuva olla jotain niin kuin hienoa, skaurismikielä. Niin, se on vaan ihan, että nyt aivot narikkaa ja niin. John Cena. Viihdytään ihmisiä. Niin, viihdytetään ihmisiä. Viihdyttävä elokuva. Joo. No, mutta Pekka, onko sulla Reni Harlinista tai Kaurismäestä? Sillähän nyt tosiaan Kaurismäestä nyt siirryttiin aika hyvin tuohon Reni Harliniin, mutta Kaurismaki-leffat. Kaurismaki. Oletko katsonut elokuvia Kaurismäestä? Olen minä joitakin nähnyt. Nyt esimerkiksi, en tiedä onko se just tämä Aki Kaurismäen vai veljensä Mikan, niin tämä, missä on nämä Sleepy Sleepers äijät, jos tiedätte. Aa, niin joo, tuolta tämä Leningrad Cowboys. Kyllä. Teki myös sen Kalmarin unioni vai mikä. Joo, joo, sen mä katoin kanssa. Ja just nämä kaikki 80-luvun suurimmat suomalaisrokkarit ja muusikot ja pari pellee seassa. Pari näyttelijä pellee siinä, joo, joku Petelius ja joku. Niin. Se oli kova sana silloin, mä muistan näin jotenkin 90-luvulta sen kanssa, että
kun ne veti sen Red Army kuorin kanssa, ja puna-armeijan kuoron kanssa siellä jossain, oliko siellä punaisella torilla? Varmaan joo. Veti sen, että Sweet Home Alabama. Jore Marjaranta siellä, haaveet kaatuu. Oh no. Oh. Lauleskeli. Keep on rockin' the free world. Marjaranta siellä. Joo, se laulu, se okay. laulu siinä. Okay. Sitä Sweet Home Alabama YouTubesta sä löytyy. Joo, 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 joo. Mä en tiennyt. Se on sieltä, mä olen, se on vaan Pahat pojat poika. Joo. Laulanut maalit. Niin, on se siihenkin biisin laulanut, mutta on se muutakin. Joo, no, Kaurismäki. Joo, oon kattonut niitä aika paljonkin kyllä. Ja itse asiassa tuossa, siltäkin tuli hiljattain telkkarista näitä Kaurismäki-leffoja. Tuo muuten teemalla ihan hyviä aina tulee jotain, joo. tämmöisiä teema-iltoja. Joo. Niin sieltä tulee aina kaikillakin. Mielenkiintoista elokuvaa. Mm. Ja on ne hyviä. Niissä Kaurismäen leffossa on just se, ne on oikeasti aika simppeleitä. Niissä on monesti aika vähän hahmoja. Ja semmoinen yksinkertainen tarina, että ei se niinku vaadi paljon. Mm. No, mun mielestä suomalainen kirous jotenkin leffossa on aina se, että tungetaan sinne aina hirveästi hahmoja. Ja niillä on semmoisia omia pikku minijuonia. Esimerkiksi tämä 95 elokuva. Mm. Se on jotenkin niinku, silleen niinku tavallaan tosi halpaa, ei siis niinku rahallisesti halpaa, vaan silleen muuten halpaa elokuvan tekoa, että se on niinku helppo täyttää se 1,5 tuntia silleen, että sulla on vaan kauheasti hahmoja ja niillä on semmoisia omia sisäisiä juonia ja pieni semmoinen yhtenäinen kaari siinä sitten niin. kaikkien välillä. Se on jotenkin niin helppo tehdä elokuva niin, mutta sitten taas jos sulla on vähän hahmoja ja se vaan kun sen semmoisen mielenkiintoisen juonen siihen oikeasti, että sä seuraat sitä jotain vaikka yhtä tyyppiä, miten se siellä on menettänyt muistinsa ja ihan mitä vaan. Mm. Joo, kyllä itsekin muistan just Miesvailla menneisyyttä -leffa, niin siinä just tämä hahmo on menettänyt muistinsa, se herää jostain. Joo. Ja sitten tämmöinen aika, kuinka monessa elokuvassa on tapahtunut näin, mikä alkaa sillä, niin mäkin olin tosi just nuori, pieni silloin, niin jakso kyllä katsoa sen, vaikka se on tosi hidas ja näin elokuva, niin se silti hitaita, kiinnosti, joo. koska se on kiinnostava juttu silleen, että okei, mikä tämä tyyppi nyt oikein on ja kyllä. näin. Ja just kun nyt tuli kanssa just näitä uudestaan, niin jotenkin siitä vaan jää katsomaan sitten. Joku niissä on semmoinen. Vangitsee. Vangitsee jotenkin jännällä tavalla. Se on varmaan just se, kun ei ne puhu paljon mitään, niin sitten on pakko katsoa, niin. että no sanooko ne jotain, vaan mitä ne tekee, kun ei ne se on monta hyvä. Minuuttia paikallaankin siinä just sillä lailla. Let's go. Niin. Sitten ne menee. Mä oon kanssa tykännyt jossain niin. Niin meidän videoissa, että sitä niin kuin, että ei tarvitse puhua välttämättä niin paljon enää, että voi aina niillä kuvilla ja äänillä tosi paljon kertoa sitä tarinaa eteenpäin, että sille tykkään siitä. Joo, siinä on näitä. Hieno idea justiinsa tekisi video, jossa ei olisi yhtään vuorosanoja. Ehkä teemme seuraavaksi sellaisen videon sitten. Katsotaan parin vuoden päästä. Podcast-jakso, missä ollaan ihan hiljaa vaan. No se toimii tosi hyvin. Viittomakielinen podcast. Hei, meillä ei viittomakielinen pitäisi olla. Kyllä. Vähän tekstitetään. Aleksi Mäkelä. Sekin on tehnyt elokuvia. Joo. Esimerkiksi juuri sen 95-elokuva. Ja mitäs muuta? No siis se nyt on just ne Pahat pojat on tehnyt, Hajut on tehnyt justiinsa. Rööperi. Mitä? Naisten Hajut. Niin siellä oli uusia. Katsojakin meillä, niin tykkäsi Aleksi Mäkelän elokuvista. Niin mitäs tykkäätte näistä? Just Pahat pojat, Häjyt, elokuvat. No mä en ole Häjyjä niin kattelut, mutta just se Pahat pojat, kun löytyy VHS-jälläkin, niin sitten sitä tuli katsottua pienenä monta kertaa. Sama juttu. Hyvä. Pihanen loiri siinä tappaa koiran, niin se jää. Se oli aika hurjaa. Traumatisoi. Se on todella, joo. Joo, siinä ei ihan hauskoja juttuja välillä, mutta välillä se on vähän semmoinen korni. Cheesy. Mitä? Painettomat nuoret, kauniit pojat siellä. Niin, joo, just näin. Ja sitten jotain, halkoja. Mutta Aleksi Mäkelällä on vähän semmoisia muutenkin semmoisia, just vähän niin kuin 95-leffassa semmoisia jotain niin kuin hidastuksia ja sitten niin kuin vähän menee yli aina ja vähän niin kuin se korostaa jotain tunnetta aina sillä, että joku nyt itkee, niin sitten sitä näytetään niin kuin hidastettuna, kun se itkee ja musiikki pauhaa, että se niin kuin joo, tuli selväksi. Ei tarvitse korostaa, joo. Vähän too much aina sitten. Niin, vähän too much. Vähän niin kuin ylittetty homma, joo. Mä oon Mäkelän tyyli semmoinen. Se on sen, hänen tyylinsä. Mäkelän paras elokuva on Kaappari. Joo, se on 2013 ja siinä oli tämä
Hietalahden hissu sitten. Joo. Ruttakäsä tuotta. Joo, niin tota, se on hyvä. Hauska on. Ja just semmoinen, että se oli hyvä elokuva. Onko Pekka nähnyt Kaapparia? Joo. Jehna. Onko sulla sitä DVD:tä? Ei. Ei mulla. Katoin telkkarista. Mm. Entäs teille sitten sen pari ekaa elokuvaa? Romanovin kivet ja Esa ja Vesa, auringonlaskulla ratsastajat. Tässä me puhuttiin joskus. Tuli telkkarista tämä Esa ja Vesa. Esasta ja Vesasta. Mitäs tykkäsit Esasta ja Vesasta? No hei, Jussi palkinto tuli siitä. Niin, tuliko se nyt tälle Veijoselle? Taisi tulla, näyttelijälle, näyttelijätyöstä. Niin, huikea rooli. Mä en taju sitä elokuvaa. Niin kuin, joo, okei, siis jos on nähnyt nuorena ja sitten niin kuin semmoista... Niin, nostalgiaa ja sitten näin, mutta vielä joku saattoi tykätä siitä, ei siinä mitään, mutta en mä tajunnut yhtään. Jotenkin tosi semmoinen, nyt Suomessa yritetään tehdä oikein tämmöinen jenkkielokuva. Niin, se on just sitä. Sama kuin Romanovikin, että se on ihan samanlainen, että nyt tehdään actioni. Niin. Nyt siinä Esa ja Vesassa, mitä tuossa kahvissa oli, Esa ja Vesassa, ne menee ostaa moottoripyöriä, niin niiden on vaan pakko ajaa siinä niin kuin lasin läpi ne. Miksi? Pakko. Se on niin cool. Niin se on vaan, niin kuin, että ne on nyt maksanut stuntit siihen, niin, niin ne on vähän laittanut sokerilasia siihen. Niin. Ei siinä ole niin kuin mitään motiivia, missä näin on vaan silleen, taitaa sanoa jotain, että... Voidaanko me ajaa tuosta lasi läpi tai jotain. Mä muistan, mitä se kysyy siinä siltä myyjältä. Se oli vaan niinku hauska kohtaus. Ihan niin. Vaan koska. Kyllä. Just koska Hollywoodissakin tehdään. Niin. Tehdään mekin. Mä oon aina halunnut tehdä tämmöisen kohtauksen tästä ja näin, niin sitten niin. Nyt tapahtuu näin. Mutta toisaalta mukavaa tuommoista, että elokuvaohjaajassa tai muutenkin kaikessa tekemisessä hyvä, että on sellainen lapsimainen uteliaisuus aina, että antaa mennä vaan. Tää tehdä vaan. Ei jarruttele tekemisiä, antaa mennä vaan. Mitähän, missä antaa itseään odottaa tämä uusi kummelielokuva, kun niiden pitäisi tehdä semmoinen elokuva, että ne menee hakemaan Virosta kaljaa ja viinaa. Niin. Viinareissu Viroon. Mm. Niillä oli joku tämmöinen aihe uudelle elokuvalle. Joo. Missähän se lienee? Joo, ehkä sitten kun on 70 tai jotain. Niin, tai ehkä ne meni sinne ja... Joi liikaa ja ei tullut valmista. Niin, ehkä se oli vaan niiden suunnitelma ihan niin kuin muuta vaan viikolla. Niin, tehdään elokuva, haettiin vähän säätiöltä tukea ja juotiin. Aika vasta. Sellalla lailla. Mutta vielä tämmöinen niin kuin loppukevennykseksi. Toi, mistä puhuttiinkin aikaisemmin, Timo Koivusalo. Pekko ja aikamiespoika, ootteko nähnyt? Joo, kyllä. On sitä sarjaa ainakin tullut katsottua. Sarjaa ainakin, niin, no ajattelepa itse. Ajattelepa itse. Omalle kohdalle. Kyllä itse pienenä tuli katsottua. Mutta Kulkuri ja Joutsen, sitä tuli katsottua silloin pienempänä. Mm. Se on Koivusalon paras elokuva. Ja ei kun siinä joo. Siinä on hetkensä. Kyllä, olen kanssa nähnyt. Kyllä se kaveri siis. Sitten se jotenkin vaan lähti niinku huonompaan suuntaan siitä lähtien. Mm. Se oli mun mielestä sen esikoisohjauskin. Mikä? Kulkuri ja Joutsen. Tapio Liinoja. Onko se, niin, onko sulla siellä Hikipedia auki? Hikipedia tai joo, nyt onko sulla siellä Timo Koivusalo siihen? Mm. Että onko se, oletteko te nyt sen Lapin kullan kimallus? Eh. Tämä on, onkohan se sen sekin. Ohjaama, meinaan. Se on kans ihan jees. All right. Hmm. On VHS löytyy. VHS löytyy. Kaikkea löytyy. Mitä sieltä löytyy VHS? Kaikkea. Siis, oho, niin. Oho. Vanhoja saksalaisia elokuvia. No niin, nyt se veti saksalaiskortin tähän. Joo. Mutta siis se on ihan kertoo siis kahdesta kullankaivasta, jossa Petelius kanssa on toisena kullankaivana. Okei. Okay. Kullankaivajana. Kulla. Kulla, osaan sanoa. Kertoo heistä ja Lapin reissusta tai siitä, siihen kultaryntäysaikaan sijoittuva elokuva. Joo. Tai muistaakseni on Koivusalon elokuva. Joo. Osaan enää puhuakaan. I can talk. Yes. Thank you. Joo, ei tainu olla Koivusalon elokuva, mutta no. Toi Kulkuri ja Joutsen oli hänen elokuvansa. Ja sitten just nämä Pekkoja se teki tuossa sen melkein koko 90
luvun. Ei, kun se oli Åke Lindman. Nyt mä muistin. No niin, joo. Mennään jakakko eteenpäin. No, Åke Lindman. No, niin, se kullinkimallus. No niin. Se oli Åke Lindman. No niin, joo. Jakakko eteenpäin. Joo, joo. Joo, mä oon kans Lindmanin leffoja, niin kun sittenkin noita sotaleffoja tuossa 20-luvulla, niin Etulinjan edessä ja se oli Ihantala nimeltään sitten se yksi elokuva, niin se taisi jäädä sen viikaksi elokuvaksi, että oli Ihantala, että se kuoli sitten siinä tyyliin, olisiko ollut jopa niin kuin ihan kuvauksissa sitten tai silleen. Aha, kuoli sinne. Niin, se kuoli. Aha. Tankinalle jäi. Oho. Joo, tota niin, niin, niin. No. Tai siis kuvausten aikana, ei kuvauksissa, vaan kuvausten aikana, että ei ollut vielä saatu elokuvaa valmiiksi, niin tota. Oikeesti? No näin minä muistelin sinne. Oho, että. No niin. Miksi se rauha hänen sirulle? Eikö sä sanoit tuolle, että ei mitään, kakko eteenpäin. Joonaa väsyttää. Niin, tota, mutta joo, Pekko-elokuva teki niitä tuossa 90-luvun, että tota, Kulkureja Joutsen tuli sitten 99, että ei se ihan ensimmäinen ohjaus ollut. Että. Mikä oli ensimmäinen? Ensimmäinen no, ohjaus Pekko. Oli Pekko ja poika. Niin, no niin just. Mm. Aivan. Nää Joona tiestään. Totta, totta. Ja kakko eteenpäin. Kakko eteenpäin. Naisohjaajat, missä ne on? Naisohjaajat. Missä on naisten elokuvat? Onhan se yksi se, ainakin. Se. No onko se naisohjaaja, joka teki just, mitä sä just ajattelet se? Kyllä. Sanos nyt. Siskon peti. Ei. Onko? Ei. En mä tiedä. Ei kun ei siis. En minä tiedä. Ei minä tiedä. Sanokaa. Joku siellä sitten. Joo, mutta tosiaan niin niin. Se on hienoa nyt sitten, että jos nyt tosiaan tota, tulisi sitten naisperspektiiviäkin, että ei sitten vaan pelkästään miehet ole tekemässä näitä niiden sotaelokuvia. Persettä tulisi. 21 tapaa pilata avioliitto. Eiku pilat? No, Johanna Vuoksenmaa. Niin, Johanna Vuoksenmaa. Vuoksenmaa. Hän se oli. Hän se on. Niin, Ex-onnelliset. Ja klikkaa mua. Niitä on tullut katsottua. Ne ovat hänen. Aa, okei. Okay. Kyllä. Ja nousukausi ja viikossa aikuiseksi ja näin edespäin. Mutta joo, suomalainen elokuva. Mitä sille kuuluu? Kuuluuko hyvää? Osataanko me sanoa siihen yhtään mitään? En mä usko. Että ehkä me voidaan lopettaa tähän. Joo. Kiitos tarkkaavaisuudesta. Joo, pistäkää ihmeessä tosiaan nyt lisää noita ehdotuksia meille näistä aiheista ja näin, että nämä nyt on vähän tämmöisiä jutusteluja nyt, että tämäkin oli tämmöistä Wikipedian tuijottamista, mutta olemme pahoillamme siitä, mutta me ei nyt ei tosiaan tästä nyt tämän ihmeellisempää, kun meilläkin nyt oli alkalailla vaan tämä Tuntematon sotilas niin. Sitten mielessä ja näin. Joona nyt oli jotain elokuvia nähnyt ja Pekallakin tuli sitten mieleen tuossa jotain näitä elokuvia, mitä tosiaan on nähnyt, niin, mutta kyllä. Ensi kerralla yksivuotislähetys. Tai kätsi. Tivi! Dorka kätsi. Seuraava jakso on jo semmoinen muistelujakso, sanotaanko näin, että me vähän nyt sitten taas vaihteeksi vaan puhutaan itsestämme. Ja jos olet kuunnellut tänne asti, niin laita meille kommentti. Kiitos. Ja laita meille kysymys. Voidaan vastailla teille kysymyksiin ensi kerralla. Kaikki kysymykset luetaan tässä kätsissä. Mm. Muistakaa, että kysymykset tosiaan. Kysymyksiä. Joo. Saa kysyä mitä vaan. Me haistelemme täällä muikeesti vanhoja. Kyllä. Haistelemme muikeesti, muistelemme haikeesti. Tämä on semmoinen meidän omien pierujen haistelujakso. Kyllä. Anna säkin Pekka nyt sieltä pieru vielä. Kukitaan tölliä. Semmoinen silvenoinen. Sieltä. No niin. Kiitoksia kuuntelijoille ja katselijoille. Kiitos Joona. Näihin haiseviin tunnelmiin. Hei, hei. Kiitos Pekka. Kiitos Antto. Minä olen ja olin Anton. Heipä se hei. Se vielä loppu. Se vielä. Kamera. Nyt se loppu.